Mitä vitsi, mä unohdin miten pelataan. Noniin. Mikä mä oon yhtäkkiä niin paska? Mulla on kädet niinku ihan jääs. Siis, toi on se, kun tossa tulee blindeja niin paljon, että mä jaksan. Mitä tää on? Mikä tää levy on? Tää on joku aivan trash. You trash, kid. Joo, tää on aivan trash. Shiver me himmer. Mä oon viitannut. Tää oli ihan ok levy, mutta tää oli helppo. Mut tässä levussa sentään ei ollut overdecorated. Kun Easy Demonit on jostain syystä melkein aina overdecorated. Toi on totta. Ne on melkein aina niinku, joko ne on niinku paska, niinku 2,1 dekoraatio, tai sit ne on jotain ihan hulluja, niinku just Change of Scene ja niinku Mindcap ja kaikki nää.